Tää on sitten aina lottovoitto, kun löytyy valmiiksi tämmösiä, mihin voi sen koiran päästää, niin koira tietää saman tien, mistä on kysymys ja mitä oikein aletaan tekemään. Seurat voi tulla tästä. Tai sitten tuosta, kun tuo mäki alkaa laskea. Mulla ei sitä tässä kuolla, että 20 minuuttia ehtii, että nääkkää sitä, sitten tulee morjesta. Sitten se menee taas 20 minuuttia. Joo. Sitten käy taas säppää moikkaamassa, mutta ei kovin usein, harvakseen taas se Mene nyt rohkeasti, ei me mihinkään mennä. sen takia ei saa liikkua mihinkään, jos se häviää tästä aina pitkäksi aikaa, niin sun pitää pysyä siinä, missä se on viimeksi nähnyt pentukoira. Et se voi satavarmasti luottaa, että se löytää sut siitä, missä se on viimeksi nähnyt. Nee. Uskaltaa aina olla kauemmin pois. Se tietää, että se satavarmasti löytää sut siitä, missä sä oot. Joo. Hienosti ajoit. Eiköhän mennä kokeilemaan seuraavasta paikasta. Äsken se pupu sai kusetettua sua, niin mennään seuraavalle. Jooko mennään, joo. Oot sinä melkoinen jahtikoira. Mennään seuraavaan paikkaan sun kanssa. Katsotaan mitä löytyy tuolta. Makkaratauko. Hyvin ajo poika, niin ei, noin hyvin ei voi pentu, paremmin ei vois onnistua. Just näin. Mennään seuraavaan paikkaan, mennään. Tuu tänne, tuu tänne, tuu tänne. Tuu tänne näin, tuu tähän, kato kameraa. Ei ku kameraa, ei ku tänne näin, kato kameraa. Ei. Kato tänne, just noin, hyvä, kato tänne. Ai että. Hurja jahtikoira. Sanoin, että erinomainen ajo. Kyllä. Aloittelijalta. Kyllä. Kyllä. Siellä se makkara on, mutta ei uskalla työntää leikkiä. Ai että. On niin hyvä koira. No. Kato tänne, kato kunnolla tänne, kato tonne kameraan. Tänne näin, just noin hyvä. Oho. Elää nyt sen kanssa taistele.